Riehuminen ja tappelut ovat suurissa jalkapallomaissa tuttuja ilmiöitä. Huliganismi, vai pitäisikö sanoa häiriköinti, on leviämässä kovaa vauhtia kansainvälisiltä kentiltä myös Suomen kisakatsomoihin. Suomen palloliiton kurinpitovaliokunta on tämän kesän aikana jakanut noin 20 rangaistusta jalkapalloseuroille otteluissa tapahtuneista rikkomuksista. Jalkapalloseurat eivät suostuneet haastateltaviksi tähän katsomoväkivaltaa käsittelevään juttuun. Ei välttämättä haluta sitten lähteä seurana ottaa yhtään, koska kaikki ylipäätänsä asiat, mitkä menee, niin on näissä asioissa palloliitto vastaa kurinpidosta ja käytännössä järjestyssäännöistä, ja seurat sitten määrittävät omaa toimintaansa. Marjamaa sanoo, että katsomoissa on tapahtunut rähinöintiä äärettömän vähän, mutta poliisin mukaan yhteenottoja on kuitenkin tapahtunut. Tässä vuosien varrella on ollut tällaisia yhteenottoja ja pyrkimyksiä niihin, ja valitettavasti tällaisia on ollut. Tänä kesänä Hämeenlinnassa pelattiin yksi Veikkausliigan ottelu ja siellä oli kymmenittäin poliiseja valvomassa järjestystä. Vähälukuisen yleisön tavallinen katsoja ihmetteli virkavallan määrää ja piti näkemäänsä rahojen tuhlauksena. Viime kesänä poliisi joutui Hämeenlinnassa tositoimiin. Hämeenlinnassa viime kesänä oli nousuottelu, missä pelaajat ja fanit halusivat mennä toistensa kanssa onnittelemaan, ja siinä oli sitten poliisirivistä välissä. Kai siinä oli sitten vähän puolia ja toisen. Suomessakin voi tapahtua tulevaisuudessa järkyttäviä tekoja. Poliisilla on siitä näkemys. Onhan meillä ikäviä esimerkkejä täältä omasta maastakin, että etenkin niin kuin isompien maaotteluiden yhteydessä niin isosta poliisioperaatiosta kysymys. Siellä on niin isot väkimassat jo liikkeellä, että ne on vaativia poliisitehtäviä tilanteita, ja pelättävissä on, että tänne peräpohjallaakin rantautuu nämä ilmiöt, mutta toivottavasti ei ihan samassa mittakaavassa kuin aiemmin.